Okei, mutta nyt käydään yksi psykologian oppitunti. Fastest way to ruin your entire life. Eli mä olettaisin, että tämän videon tarkoituksena on kertoa ihmisille niin kun, näyttämällä se, mitä ei kannata, ymmärtämään se, miksi se ei kannata ja miltä se näyttää, se ei kannata. Noniin. Keep your head down. Don't make eye contact. Don't give anybody the impression that you're someone they can talk to or someone they can trust. Appearing socially unreceptive will reduce the amount of friends you make and keep spontaneous human interaction to a minimum, which is great. Now hopefully everyone can just get out of your way and leave you alone. Step 2. Check your phone. When in doubt, check your phone, even if you don't know why. Always look occupied so you don't have to interact with anybody you're not comfortable interacting with. It could be awkward or unpredictable, so don't risk it. Tickle your brain stem whenever you don't know what to do. Make this your default. Do it so often that you genuinely forget how people are supposed to interact, further solidifying this automatic behavior. Step 3. Be late. Never be early to anything. Always tend to show up right on time or a few minutes late. Don't give anybody the impression that you're prepared, diligent, or have decent time management skills. You don't want to come across as too keen. Plus, being early is awkward. What if you have to talk with somebody you don't really know? Like, what are you going to do? Make a new friend? Anyways, when you do run late or make any kind of mistake in life, kiitos, you should always make excuses. Much appreciated. Always have some sort of half-baked reason why you did a bad thing. Blame something, anything. But yourself. Joo, vitu jungle, vitu paska, toi Mordekin ihan paska, vittu näitä ihmisiä, ihan paska. Just cycle through a rotation of excuses and keep track of how recently you've used them. Hävittiin, kun Morde oli ihan paska. Never admit that your wrongdoing is your fault, even when you know it is. Lose track of the last time you apologized. Number 5. Develop an external locus of control. Begin to actually believe that nothing is your fault. Choose to believe that everything in your life happens to you and nothing because of you, that you had no part to play in your misfortune. Doing this will trick your subconscious into relinquishing control of your fortune as well. You'll begin to believe that success... Toi on jotenkin ainakin nuorempaan mulla on ollut vähän tommonen. Mulla on jotenkin ollut silleen, että miten kaikilta, että se tapahtuu kaikki kivoja asioita. Vittu. Mulla ei ikin tapahdu mitään kivoja asioita. Sitten tulee jotenkin pessimistiseksi silleen, että ei mulle tapahdu ikin mitään kivaa, niin ei mulle varmaan koskaan edes tapahdu mitään, tiedätkö? Sitten sä ruokit vaan sitä, ja sä oot jotenkin silleen vähän kyyninen, ja sä et ymmärrä sitä, että elämä tapahtuu. Elämä ei tapahdu sulle, vaan sä teet sun elämän. Mutta toi on tommonen jotenkin naivi, pessimistinen, nuoren miehen ajattelutapa, joka toivottavasti ei jää koko loppuiäksi. Koska, niin, ei se elämä ei tapahdu sulle, jos jää odottamaan, että elämä tapahtuu sulle, niin musta tuntuu, että se vaikuttaa vaan niinku huonommalla tavalla silleen, että sulle tapahtuisi jotain. No. Mulla käytäisi silleen, että joku päivä sä istut lounasravintolassa ja siihen samaan pöytään vaan istahtaa sun unelmaduunipaikku, kun se tarjotaan. Siellä viereen istuu sun vaimo ja tuleva vaimo ja... Tiedätkö, jotenkin se, ymmärrätte niinku mitä mä meinaan. Vähän semmonen niinku, ootte sitä joutunut koskaan ikin miettiä tota. Että miksi mun elämässä ei tapahdu mitään? Ja jotenkin vähän ehkä odottaa semmoista, että jotain tapahtuisi. Että kyllä kun näitä vuosia menee, niin kyllä kohti jotain tapahtuu. Eikä tee niinku mitään niiden asioiden eteen itse. Ja kyllä se on ihan normaali, että elämässä tulee semmoinen fiilis, että ei, tiedätkö, että vittu mä en mene mihinkään suuntaan ja kaikki muut menee johonkin suuntaan ja mä en mene mihinkään suuntaan, sit sulla tulee paska fiilis siitä. Mutta se on kyllä, on olemassa niin paljon semmoisia ajatuksia just tähän, näihin juttuihin liittyen, missä sä kuvittelet, että sä oot jotenkin paskemmassa meiningissä kuin muut. Sä kuvittelet, että sä taistelet enemmän kuin muut. Sä kuvittelet, että sulla on vaikeampaa kuin muilla. Sä kuvittelet, että se kuuluu jotenkin ihmisyyteen. Ja se on jotenkin, se on vitun myrkyttävä. Se on ihmistä myrkyttävä ajatus. Aina miettii sitä, että vittu, ei noi kestäisi mun kengissä yhtään. Jotenkin semmonen, se on kun sä et pääse jotenkin kokemaan muitten silmin sitä elämää. Niin helposti se ajatusmaailma tulee semmoiseksi. Ja varsinkin näiden somejuttuja ja kaikkien kesken semmoinen, että kaikilla muilla on jotenkin vitusti kivempaa. Mutta me kaikki taistellaan koko ajan. Ja sillä ei ole edes mitään merkitystä, mitä muut tekee käytännössä. Vaan se sun tehtävä on perustaa se sun oma energia
ja sitä kautta tuoda sun lähelle ihmisiä. Mutta jos se sun energia ei oo semmoinen energia, teet sille, että sun energia on paskaa, mitä sä tuot ulos, ja sä toivot, että sun lähelle tulisi hyvää energiaa. Se on ehkä kans vähän semmoinen, että mistä mä löydän jonkun semmoisen, ja siis semmoisia ihmisiä on ihan vitusti. Teet sä, että sä hakeudut semmoiseen seuraan, missä on jotenkin hyvä meininki. Mut sä, et sä tuo sitä hyvää meininkiä sinne mitenkään. Sulla ei niinku tarjoa sitä hyvää meininkiä, mut sä vaan oletat jotenkin sun mielessä, että sä kuulut tonne, koska toi on siistiä ja tuolla on hyvä meininki. Mut se täytyy ite oppia. Will just happen to you. Step 6. Steal the spotlight. Always find a way to steer the conversation back to yourself. Whatever story you just heard isn't as crazy as that thing that happened to you that one time. Never ask anybody how they're doing. And if you do, out of courtesy, take the mic back as soon as possible. After all, how are you supposed to get any validation without talking about yourself? And you need as much validation as you can get. Acting this way around other people will make you so exhausting to be around that you'll find yourself slowly losing friends instead of gaining them. Step 7. Detract. On the off chance that you're not talking about yourself, make sure to talk about others in a negative light, especially if you can find someone else who shares your toxicity. Cackle and sneer at people you don't like. Convince yourself that they should know better. Become so proficient at noticing the Tätä tapahtuu paljon. Flaws in others that it becomes an automatic reflex. Let any celebration or words of affirmation sour in your wake. Serve every compliment on your backhand. Step 8. Shapeshift. Say one thing. Tiedätkö jotenkin, kuinka syvällä sun pitää olla semmoisessa niin kuin huonon puolen energiassa, kun sun ainut energia, tai se mihin se on johdattanut sut, on sitä, että tiedätkö, esimerkiksi jotkut tyypit menee vaikka, ne tekee työtä, mistä ne pitää, ja sitten ne menee joidenkin niiden kavereiden kanssa tekee jotain tai tekee yksin tai jotain. Mutta joillain se on se, että sä esimerkiksi tuut Twitch-chattiin ja ei, sä et eti semmos tyyppiä, joka on sun mielestä niinku hyvä tyyppi ja sä menet kertomaan sinne ja sen takia sä nautit siitä. Vaan sä katot jotain ihmistä sen takia, että sä pääsisit neuvomaan sitä ja pilkkaamaan sitä. Se on se, mistä sä saat sun energian, mikä on sulle se niinku, se tuntuu susta niinku oikealta jutulta, tiedätkö? Ja kuinka paljon tommosia ihmisiä on? Ja miten sä wasteat sun elämän siihen? Se on aika deep. Do another. Act one way in front of others, and another way behind closed doors. Live your life as if you're several different people. Be unpredictable, even to yourself. A chameleon. Whatever you need to be at any given moment. Be so unfamiliar with your own moral standards that you lose any sense of identity. Step 9. Toi on semmoinen, minkäkaan mä oon taistellut joskus ihan vitusti. Tosta on joutunut pääsee pois oikeesti, niinku pahasti. Musta tuntuu, että mä oon ollut niin epävarma itsestäni, että mä en oo uskaltanut olla oma itteni. Mä oon aina vetänyt jonkun tietyllä, tiedätkö, että se on niinku minä, mut se paikka, missä mä oon ja kenenkaan mä oon, niin mä vedän jonkun tietynlaisen moodin, koska musta tuntuu, että muuten mua ei jollain tavalla hyväksytä. En mä osannut ajatella sitä silloin silleen. Se oli niinku automaattinen, alitajuntainen juttu, mikä tapahtui mussa. Ja siinä kesti jotenkin vitun pitkää tajuta se, että hei, että mitä vittu, että jotenkin, että eihän mun tarvis, niinku, miksi mä teen tälleen? Että eihän mun tarvi, niinku, tiedätkö, vähän jotenkin semmoista kuuluu joukkoon, mut liian vahvasti. Siis totta kai, siis just nimenomaan siis se, mut tiedätkö, se voi olla myös huono tapa, jos se menee liikaa. No siis täällä meinataan sitä, että sä oot niin epävarma, että sä et uskalla olla oma itses. Mä oon ihan just menossa Teemun kanssa duokia. Voidaan katsoa myöhemmin. Mut mä huomaan sen takia, koska mä oon itse joskus ollut älyttömän epävarma ja mä oon ollut semmonen kameleontti, joka tiedätkö koulussa silleen. Jos joku mun mielestä niinku vitu testojätkä, tiedätkö, tuli jossain koulun ruokalassa, heitti jonkun teston läpän, niin mä tiedätkö teko nauroin sillä. Vaikka se ei ollut mun mielestä yhtään hauska. Koska mä loukii pelkäsin sitä, että jos en mä naura sille läpälle, niin mä saan turpaa tuolta äijältä. Niinku ymmärrättekö te, että toi on se juttu? Toi nyt on tosi käristetty juttu, mut silleen, että sä meet niinku kameleonttina mukaan sen takia, koska sä pelkäät ihmisten reaktioa siitä, että mitä sä oot vaan oma itses.
sä pelkäät sitä reaktioa ja sä pelkäät, että sä jäät yksin. Ja tollasen piirteen jotenkin huomaa ihmisistä tosi vahvasti. Ja mun täytyy sanoa, että ihmisiä, ketä mä oon nähnyt, ja, niin musta tuntuu, että ihmiset on tosi paljon tommosia. Kaikki semmoinen small talkkaaminen ja kaikki, että se on kaikki sitä. Kaikki on jotenkin ihan done siihen. Ketään ei vittu haluaisi tehdä niin, mutta kukaan ei myöskään uskalla olla täysin oma itsensä. Toi hävii, kun kasvaa aikuiseksi. Toi on jotenkin, tiedätkö, silleen... En mä tiedä niinku. Onks toi joku coping-mekanismi, tiedätkö? Ei toi vittu todellakaan oo niin yksinkertainen asia. Oikeesti. Mä näen tota vittu koko ajan. Ja mä itekin joudun vähän niinku taistelee senkaan, tiedätkö? Tai en nyt ehkä taistelee. Mut se, että oikeesti joku tulee sanoa mulle, että se on ihan vitun helppo tässä maailmassa olla vaan oma itsensä joka tilanteessa. Niin bro, sä et vittu oo nähnyt itse varmaan ihmistä. Se ei todellakaan ole niin helppoa. Ja tiedätkö, jos sä oot oikeesti itsevarma tyyppi, niin mä oon aika varma, että sä niinku ymmärrät sen myös, että se ei ole hirveän helppoa. Mä oon aika varma siitä, että oikeesti valtaosa ihmisistä vetää jonkun naamarin takaa, kun on täysin omia itsejään. Mä oon ihan vitun varma, mä oon aivan varma siitä. Oon mäkin tätä melkein 30 vuotta tätä elämää nähnyt. Mut, niin, mä tiedän. Mut sen on alkanut kyllä sen huomaa ihmisestä semmoista energiaa, että mä en kestä semmoista niinku yhtään. Jos mä huomaan, että joku ei pysty olemaan itsensä, se on pidättäytyvä, jotenkin myötäilevä, liikaa. Se on tosi paha semmoinen, joka työntää mua pois. No paha. Joo, kyllä se tulee varmasti iänkaan kanssa, mä uskon. Et se on niinku, se oli aika hyvin sanottu jossain joskus, että mitä se meni joskus, kun sä oot 20 ja sä menet huoneeseen, niin sä ajattelet, että miten sun täytyy olla, että nää tykkää musta. Sit kun sä oot plus 30, niin sä menet huoneeseen ja mietit silleen, että tykkääks mä näistä ollenkaan. Tää jotenkin tolleen. Et kyllä se on niinku, en mä tiedä onko se ikä, kai se on varmaan ikästä, kun lähenee 30, niin se sitä alkaa enemmän miettiä silleen, että käykö tää asia mulle. No, että saaks toi tyyppi niinku mulle. Enemmän kuin silleen, että mitä mun täytyy tehdä, että toi hyväksyy mut. Mitä mun täytyy sanoa, että mä saan sen huomioon. Mitä mun täytyy pukeutua, että naiset kiinnostuu musta, tai minkälaiset hiukset mulla pitää olla. Vaan se on enemmän hyllää, että meikä fiilaa tästä. Mä laitan tää. Mut noi on tosi alitajuntaisia. Noit on tosi vaikea niinku ite tajua. Noit, sun pitää mennä oikeesti tosi syvää päätyä. Koska tohon asiaan ainakin henkilökohtaisesti itellä mulla on ollut tosi vahva coping-mekanismi. Mä oon jotenkin kuvitellut, että mä oon tosi sujut ittenikaan. Ja mikään, tiedätkö, naisten tai kavereiden tai joidenkin mun mielestä testojen tyyppien huomio ei koskaan olisi vaikuttanut siihen, miten mä elän tai mitä mä teen. Mutta se on jotenkin alitajuntaisesti aina vähän vaikuttanut. Ei vitu jännä miettiä. Oliko äijä koulu suosittu? Tai en mä tiedä, meillä oli ihan ok semmoinen yhteishenki koulus kyllä. Mutta kyllä mä olin enemmän semmoinen, että mä hengasin vaan yksin tai yhden mun friendin kanssa. Mä olin urheilukoulus yläasteen. Mutta mä oon siis ollut maailman hiljaisin ja ujoin ja herkin ja semmonen, mä en uskaltanut koskaan sanoa mitään tai olla mitään, paitsi sit kun mä oon yksin. Mut mä en myöskään koskaan jaksanut hakeutua tai mulla ei ollut semmoista palavaa halua hakeutua niinku koulussa niinku ns ylöspäin, tiiätsä, silleen saada jotain respektiä sieltä jotain, vaan mä olin ihan fine silleen itteni ja mun yhden frentin kanssa, kun siellä oli, mä muistan, että yläasteen siellä oli vähän semmonen, kyllä te nyt muistatte se, siellä on vähän semmoinen esitysmeininki ja siellä on vähän niitä kovempia äijiä ja sitten siellä on vähän niitä ei niin kovia äijiä. Mä oon kiinnostunut se game yhtään, mulla on jotain omia juttuja, teetsä. Ei se varmaan kaikissa kouluissa sama, mutta meillä oli vähän semmoinen. Mutta se oli urheilukoulu, kilpailuhenkisiä junnui, teetsä. Siis joo, mursu siis tietenkin, mutta kyllä mä haluun, että jos mä esimerkiksi näen asiakaspalvelija vaikka Shellin kanssa, kyllä mulla tulee paljon kotosampi olo, jos mulla tulee sit semmonen fiilis, että toi äijä on, tai toi muija on aito oma itsensä. Semmonen feikki asiakaspalvelija positiivisuus ei niinku, sen näkee läpi heti ihmisestä, tiedäts? En mä tiedä liittyykö toi edes siihen. Se on vähän eri asia silleen, että kuinka paljon sä ehkä kunnioitat niitä asiakkaita ja miten niinku sen mukaan, mutta vittu, tota on vaikea selittää. Teinisarjojen suosittu jäbää nousi päähän myös, mutta elämä opetti sen jälkeen ja korjasi takaisin raiteille. Joo, se on kyllä. Mä olin aina pelleä, jossain määrin koitin saada huomioon itseäni, koska mä halusin saada hyväksyntää. Joo, kyllä. Joo, sen huomas kyllä. Niinku ihmisistä, just niinku jos muistelee niitä kouluaikoja.
Mulla oli aina vaan tärkein tyyli, että mä pääsen himaan pelaamaan tietokoneelta jotain. Tiedätkö, ei voi niinku, voi vittuukaan kiinnostanut niinku silloin jotenkin. Ei mua kiinnosta vieläkään. Et se, että jos mä teen jotain ja mä fiilaan jostain ja sit joku tulee siihen messiin, niin sit se on siistiä, tiedätkö. Mut se, että mun täytyis, tiedätkö, tehdä jotain vaan, että mä saan. No mä oon aika semmonen Dragon Slayer type jätkä oikeesti. Vähän niinku autistisella tavalla vaan haluan tehdä mun omia juttuja. Ja musta tuntuu, että mä vaan fiilaan semmosia tyyppejä, jotka tekee samalla tavalla niinku juttuja, kun mä teen juttuja, tiedätkö. Mut esimerkiksi jos muistelee sitä, että millainen mä oon ollut, kun mä oon alkanut vaikka deittailemaan tai käymään treffeillä versus millainen mä oon nykyään siinä, niin kyllä se ero on siis niin vitun hullu oikeesti, että siinä ei ole mitään järkeä. Ja mä oon kumminkin jollain tavalla kokenut sen niin, että mä oisin aina ollut, aina miettinyt, tiedätkö, silleen, aina ollut oma itteni ja en ois silleen hirveästi mennyt muitten kenkiin. Tai yrittänyt mennä. Never surrender yourself to the effort of planning or the humility of prayer. Simply wish for things to be different. Fantasize daily about your perfect world and your perfect life. Reject the cards you've been dealt. Refuse to play an active role in the shaping of your destiny. Just wait for the knight in shining armor to come prancing down the hill. Step 10. Shrink. Regularly participate in activities that steal your life. Don't engage in behaviors that make you feel strong. Always take the path of least resistance. Convince yourself that what's good for you is bad, and what's bad for you is good. Step 11. Despair. Despair. Believe that you are unworthy of redemption. That somehow your flaws are unforgivable. Actively reject your own forgiveness. Subscribe to the idea that no matter what you do, you're destined for condemnation. Believe that you are fundamentally bad. And since human beings tend to act according to what they believe they are, this will make it much easier to continue doing bad things. It's just who you are. Live your life as if you've been dead for 20 years, and it's already too late to change anything. You had your shot. It's over. Thank you to AG1 for sponsoring this video. You are... Sais puhua 15-9-vuotiaan itses kanssa. En mä tiedä, onks 9... Ymmärtääks 9-vuotias niinku mitään? Tiedätkö, 9-vuotiaan mun kanssa, mun jotenkin... Jos mä mietin sitä, että milloin mä tajusin sen vasta ite, että mun täytyy tehdä mun oma elämä, niin... Mä menen...